Matti Suurhamari otti jo toisen mitalinsa Pyeongchangin paralympialaisissa, kun hän laski lumilautailun bankedslalomissa eli ratapujottelussa kolmanneksi. Suurhamari oli SBLL2-luokan kisassa neljäntenä vielä ennen viimeiselle laskulle lähtöä, siinä kohtaa ajattelin, että nyt kaikki tai ei mitään. Mikko Vendelin, valmentaja, antoi siinä pikku boostit ennen laskua, niin saatiin vähän rähinää kehiin, viimeisellä laskulla oli jo vähän semmoinen tulos tai ulos meininkiä, Suurhamari sanoi paralympiakomitean tiedotteessa. Kolmannessa laskussa Suurhamari nipisti sekunnin pois ajastaan. Siinä vaiheessa hän siirtyi kisassa toiseksi, Yhdysvaltain Evan Strong ohitti vielä hänet, minkä myötä Suurhamari oli lopulta kolmas ratapujottelukisan voiton vei Japanin Gurimu Narita. Strong jäi hänestä 0,52 sekuntia ja Suurhamari 0,83 sekuntia, tämä oli aika työvoitto, ei helpolla tullut. Rytmi ei ollut ihan kohdallaan ja jouduin hieman hakemaan, toisaalta se oli sama Kaije, Suurhamari analysoi kisaa, olen äärettömän tyytyväinen pronssimitaliin. Edessä olleet jätkät laskivat kyllä hienosti, enkä hävinnyt yhtään huonommille. Meikän osalta kisat ovat paketissa ja täytyy olla kyllä tosi tyytyväinen siihen, mitä on tapahtunut. Pronssimitalisti Suurhamari mietti, katso pääkuvan videolta Suurhamarin kultasuoritus ja kommentit maanantain tulosruudusta.